くもりの意味も知らないけれど胸には熱いよ父の面影 Tuolla on joku. Tarvitseekohan hän apua? Anna anteeksi, äiti. Minun olisi pitänyt arvata, että hänellä on jokin salainen ase. Nyt siellä on taas joku. Tule esiin. Iik! Mitä hiivattia sinä tulit hakemaan täältä? Mikä nimesi on? Olen Chichi. Vanhempani tapettiin enkä tiedä mihin mennä. Sinähän voisit tulla yöksi meille. Se olisi mukavaa. Olemme täällä nyt. Ei! Mitä täällä on tapahtunut? Bad Dogsit kävivät täällä. Olet nyt lauman johtaja, mutta minun aikani on tullut. Isä! Ei!